Moi taas kaikille. Tässä videossa kerron 5 faktaa RMS Titanicista. Titanic tuli kuuluisaksi sen takia, että se törmäsi neitsyt matkallaan jäävuoreen 14. ja 15. huhtikuuta 1912 välisenä yönä Pohjois-Atlantilla ja vei mukanaan noin 1500 ihmistä. Titanicista on tehty monta elokuvaa, mutta ehdottomasti suosituin elokuva on 1997 vuonna julkaistu elokuva, joka on voittanut peräti 11 Oscaria ja oli vuoteen 2010 asti maailman suosituin elokuva. Jäävuori, johon Titanic törmäsi, oli kuulemma yli 100 000 vuotta vanha. Tässä kuva jäävuoresta, johon Titanic luultavasti törmäsi. Tämä kuva on todella tunnettu, mutta tässä on joitakin virheitä. Jäävuori, tässä kuvassa, joka on Titanicin edessä, oli oikeasti jo kadonnut näkyvistä, kun Titanic alkoi upota. Titanicin viimeisestä savupiipusta ei voinut tulla savua, sillä se oli valepiippu, joka toimi ilmastointina. Tässäkin kuvassa Titanic on vasemmalle vähän kallellaan. Oikeasti se ei ollut kallella ollenkaan. Reijät, joita Titanickiin tuli, olivat kuulemma vain sormenpaksuisia. Titanickia sanottiin käytännössä uppoamattomaksi sen takia, koska jos 4 laipiota olisivat täyttyneet vedellä, Titanic ei olisi uponnut, mutta Titanicista tuli reikiä 6 laipioon, ja niin Titanic ei selvinnyt. Niin näin se upposi. Titanic upposi noin 2 tunnissa ja 45 minuutissa. Titanicilla oli 2 sisaralusta, HMHS Britannic, joka upposi myös, koska osui merimiinaan, ja RMS Olympic, joka palveli vuosina 1911-1935 romuttamiseen asti. Jos tähystystroonilaisilla olisi olleet kiikarit, he olisivat luultavasti nähneet jäävuoren vähän ennemmin, ja näin Titanic ei välttämättä olisi törmännyt jäävuoreen, vaan se oltaisiin ehditty väistämään.